se on kyllä hienoa mennä sinne. Se on vähän niin kuin meidän pikkainen velvollisuuskin. Minkä takia sinne pitää joka vuosi mennä? Siis rahaa ne vaan on pyytämässä. Me saadaan viedä sinne kaikki ruuat ja juomat ja kaikki ja sitten ne vaan syö meidän sapuskoita. Ai. Me joudutaan kaikki työtkin siellä tekemään, puut pilkkomaan No, ja mutta saunavedet kantamaan. Ja... Mökillähän on kiva tehdä kaikenlaisia asioita. Niin, varmaan. Voisit säkin tehdä joskus jotain? Kahvipakettia ainakin pitää viedä. No on, niin justiin, kahvipaketti ja kaikki muu. Moi, onpa ihana nähdä teitä. Joo, kiva. Oikein ihana. Mitäs teille kuuluu? Hyvä. Ai. Käykää peremmällä. Käydään peremmällä ja teillä hieno asuntonne mökki. Oli kiva muuten tulla tänne. Joo, tosi ihana. Joo, meillä on ollut Tosi kiva, kun tulitte. Joo. Tuo Iinakin on ollut tosi ahkera. Joo. Ai jaa. Mä teen Puolesta ruokaa ollut ja koko ajan. Joo. Niin ja kaikenlaista. pullakki on näköjään uunissa. Niin on vissiin teilläkin. Tänne oli muuten aika pitkä matka. Mistä? No, se riippuu mistä katsoo. Niin, onhan se matka aina pitkä, mutta määränpää on se tärkeä. Eikä oo. Kun tärkeintä on se, kun pääsee pois sieltä. Niin. Hei. Meillä on teillä tuliaisiakin. Aha. Joo, niin on. Ei jos mitään tarvinnut tuoda. Ei tietenkään, mutta ajateltiin nyt, että se nyt on vähän niinku kuitenkin jotain pitää olla. Joo. No ei sitä mitään olisi tarvinnut tuoda. Tässä on teille sitten pieni tuli. No, Ai, nythän me päästään keittämään kahvia. Sehän käy niin helposti. Ja... niin no ois meillä Niin, kyllä ollut kahvi kyllä. itselläkin. Niin, mutta kyllä tämän makkaran jälkeen kahvi maistuu. Joo. Mä voisin ehkä mennä keittämään. Jos sä Iina vaikka. Mä tuun mukaan. Joo, tuussa mukaan, joo. No niin. Oikein. Me istutaan tässä. Hyvä. Joo. Voi jumalauta, eikö niillä oo edes kahvi? Silloinko ne niin pershaukkisia? Ei niillä mitään kyllä ole. Siis rahaa ne vaan. Rahaa. Mä en ainakaan kyllä niille laita 20 € korkeintaan. Mistä?